Tänään on 5. päivä kesäkuuta ja tilanne näyttää tässä vaiheessa tältä. Työkaveri on käynyt aloittaa täällä tämmösen työmaan ja pitää mulla tehdä sitten tämä loppuun. Se tuossa on uusittu jonkun verran viemäreitä tässä piha-alueella ja sitten tuossa on tuo sakokaivo, eli tuo vanha sakokaivo, niin se on piikattu tuo kansi tuosta pois. Ja tuo pitäisi peitellä tuo ja sitten siellä pitää vielä pätkä vaihtaa uutta viemäriä. No, epäilen, että sitä pitää jonkun verran betoniakin särkiä tuosta. Mutta katsotaan vaan mitä tästä tulee. Mulla ei oo tässä koneessa vielä sitä peräkärryä, niin piti siirtää tätä kalustoa tämmöllä isolla rekka-autolla. Meillä on Virmalla tämmönen mahdottoman iso tämmönen kuljetusyhdistelmä. Joo, pitää tosiaan tehdä tommoista täyttyä tässä, että pääsee tonne lähemmäs tällä. Mulla on yksi kasettiauto tuo kohta hiekkaa ja pitää laittaa se sitten hakemaan mursketta. Tässä on murskeen reuna, niin jos koukkaat vähän niinkö täältä minun koneen puolelta, niin tuonne hiekkakassaa kohde. Joo. Ja onko sulla ajokin vaihtunut? Joo. Niin justiin. Vähän tuoreempaa. Vähän vereksempää ja vähemmän ajettua. Joo, ota se laatikko sitten tuonne nurkkaan kanssa. Joo. Okkele, jos vähän polkee jälkiä tuohon, niin sehän saattais saada se hiekan tuonne tänne näin.
Joo, mä polin tuohon vähän reittiä, niin se pitäisi kaiken järjen mukaan mennä tuohon melko hyvin tuonne nurkkaan. Joo. Joo, se on hyvä. Sä voit tuoda seuraavaksi 032 täyden kuorma. Joo. Joo, mä nyt otan levittelen tätä hiekkaa tähän sillä että tämän päälle tulee semmonen 30 senttiä 032 mursketta. Otan tähän keskelle vai? Joo. Joo, se on hyvä. Laitetaan vähän mursketta leväälle, eli pääsee lähemmäs tuonne sakokaivoon. Joo, voit hakea hiekkaa, sitä menee vielä. Joo, nyt jos murske on lätketty, niin pääsee taas lähemmäs tänne sakokaivoon. Joo, tuolla alla näkyy nuo Finfarm-eristeet niin siellä sen alla menee sitten tuo jätevesiviemäri, niin se laittaa nyt peitellä se tuo hiekalla tuo eriste tuohon ja sitten saa jatkaa muuten tätä täyttötyötä. Tuossa on viemäriputken sauma, niin se siitä tuonne vasemmalle päin, niin siitä pitää vielä uusia pätkän matkaa sitä viemäriä.
mennä tuohon murskekasan päälle ja nakellaan vähän hiekkaa tonne kaivantoon. Joo, rupeaa tuo murskealuekin muotoutuu tuohon. Elikkä tälle alueelle tulee nyt mursketta. Tuossa on tuo raja ja tuolta se tulee ja se kääntyy sitten tuohon. Pitää levittää nuo murskeet ja huomenna pitää sitten rammeroida jonkun verran betonia vielä pois. Me tuossa päivällä viriteltiin tuo rammeri valmiiksi. Elikkä meillä on tuossa kevät-talvella firmaa hankittiin tämmönen vasara. En oo aikaisemmin tuolla vasaroinut muuta kuin tänä päivällä vähän kokeili. Pitää huomenna tuosta pikkusen vasaroja betonia alemmas, että se ei jää liian lähelle maanpintaa. Tää nyt levittää nuo murskeet tuohon ja jatkaa sitten aamulla. Kello alkaa olla jo nyt kun se on 4:30. Alkaa olla pian päivä täys. Joo, vähän loppu tuo murske kesken. Huomenna aamulla tulee lisää mursketta, niin pitää levittää se tuohon loppuun ja sitten kai se pitää alkaa särkeä betonia tuolta ja täyttää tuo lokero. Tuolla on vielä yksi viemäriputki. Elikkä tuossa on viemäriputki sauma, niin tuosta tuonne asti niin pitää laittaa uusi viemäri. Laitetaan se huomenna aamuna siitä. Sitten uusitaan. No seuraavaksi ruvetaan vaihtaa tämä viemärin pätkä. Tuohon asti on uusittu. Tämä loppupätkä pitää nyt uusia. Ihan komia aamu. Joo, nyt meillä on viemäriputki poikki ja lyötiin mursketta tuohon ja nyt sitten lätkätään isolla lätkällä tuo pohja. No, tuossa välillä on nyt uusi putken pätkä. Tuolla on liitokset valmiina. Joo, nyt olisi viimeistä liitosta vaille valmis tämä homma. Nyt ei muuta kuin tuo muhuvi paikalle.
Joo, nyt on saatu tuo viemäri homma tosta valmiiksi. Ja sitten saatiin jo peitettyä tuolle mallille. Nyt mulla pitäisi näitä muutamia seiniä tästä niin vielä kaataa tällä rammerilla. Ja sitten taas saa peittää sen jälkeen tämä umpeen. Mutta pitää nyt ruveta vasaroimaan betonia. Joo, tähän oli helppo laittaa tuo vasarahydrauliikka. Tässä oli valmiit nuo valmiudet, eli tuohon laitettiin vaan liittimet tuohon koneen päähän ja se oli muuta kuin alkaa töihin. Tämähän ei kaikkein järkevintä vasaroja tämän pyöritteen kanssa, mutta kyllä mä uskon, että jos silloin tällöin jotakin pieniä betoneita lyö, niin ei se kerkiä kärsiä tämä mikään. Tää lyöt tuohon ja tuolta polkimesta painetta, niin sitten se tuolla pitää ottaa ensin löysät pois ja sitten iskiä, niin sillä se parhaiten menee. Tämä ei tässä on semmonen tyhjän lyönnin esti, eli nyt jos painaa polinta, niin se ei ala hakkaamaan. Niin se pitää lyödä noista tapista löysät pois, niin sitten se iskee. Tuo on nyt hyvä, kun tuo viemäri on meillä tuolla suojassa, niin sitä ei tarvi varua viemäriä. Siitä se pikkuhiljaa murtuu. Tämä ei ihan mahdottoman paksua betonia oo. Nyt alkaa olla nämä etureuna tästä lyötynä riittävää alhaalle, niin tästä routapikillä vaikka vähän nykkiä vielä tonne alemmas. Tai nyt alkaa toista sivua tuolta kokeilla, että miten se sais sen lyötyä. Ja kyllähän sen saa. Se rupeaa olla sen verran reikiä tuossa, että saa pian tuolla routapiikillä nykästyä nuo reunat pois.
Katoppa, nehän saattaa vielä tonne lähteä irti nuo palaset. Joo, tämähän on ennen vanhaa ollut ihan niinku likakaivo. Elikkä se jätevesi on mennyt tämän sakokaivon kautta. Käsittääkseni se on tila, että se on kiintiä tavaraa jäänyt tähän ja sitten se nestemäinen tavara on sitten jatkanut matkaa. Ja nykyään ne menee kaikki tavarat menee samaan osoitteeseen. No niin, nythän ne on aika hyvin no betonit tuolla riittävän alhaalla. Ne tarvitsisiko hakella hiekkaa tonne ja plätkät. Joo, nyt ei ois enää muuta kuin loput. Hiekka on tässä vieressä ja tää lapioi jo kuoppa umpeen. Äkkiseltään näyttäisi, että aika hyvin riittää. Voi olla, että se pikkumäärä pitää ottaa jotakin täyttyä lisää, mutta ei se varmaan kaukana ole, että tämä riittäisi koko kaivanta. Joo, tähän tuli nyt vähän paksumpi hiekkakerros tähän. Mutta kyllä se tässä viheralueella menee, että ajetaan nyt tässä isolla lätkällä tästä päältä, niin kyllä se siihen painuu. Näyttää siltä, että materiaalimäärät on aika justiinsa. Elikkä kaikki hiekat on mitä on tullut, niin ne on tuolla rakentu tuonne kaivantoon. Tää nyt tässä vaiheessa levittää nuo hiekat vielä tuonne ja sitten tuolla reunalla on multaista maata, niin
otettu erilleen, niin tää nuo hierua sitten tuohon päälle. Tää alkaa olla ihan hyvällä mallilla. Kello alkaa olla 1 perjantai-iltapäivällä ja näyttää siltä, että päästään maanantaina päästään sitten uudelle työmaalle. Joo, rupeaa olleen tää aivan hyvällä mallilla. Tuossa viimeisiä murskeita levittelen tähän. Tuon verran on tuossa mursketta jäljellä, että mä luulen, että se aika hyvin tähän asettuu. Ei taida jäädä kovin paljon sitä kiinni. Tämä se on aina mukavaa työmaan loppuvaihto, niin saa viimeistellä nämä pinnat ja kerätä aijat pois. Ja se on kyllä ihan mukava aina sitten ja pääsee sitten seuraavalle työmaalle. Joo, mä tajan tässä vaiheessa nykäistä nuo multa-maa-ainekset tuonne justiin tuonne kaivannon päälle ja saa sitten tehdä loppuun nuo murskehommat. Hyvä ottaa tuosta nurmikon päältä multaa, kun tällä kun laittaa kauhon väärinpäin, niin se ei haukkaa niin helposti tuonne mullosissa. Melkein jää niinku ihan ehiä nurmikko tuolta, ei tarvitse vähän haravoja, niin se alkaa sieltä kasvaa. Otetaan vähän multaa tonne sekkaan ja
Joo, sinnepä on nuo mullat levitetty. Vielä olisi tuon verran mursketta jäljellä. Tai nuo murskeet hieroo vielä tuohon, niin sitten kai se on valmis. Ei se hirviästi oo. Aikallaan justi on tuo tavaran määrä. Harvo sattuu tuolla, että se nuin justiinsa menee, mutta joskus käy näin. Ja koskaan ei oo käynyt näin ja taas kävi. Joo, siinäkään ne ois kaikki maa-ainekset tuohon levitelty ja kuopat on peitelty ja alkaa olla ihan hyvällä mallilla. Kello alkaa olleen 3 perjantai-iltapäivä ja kyllähän tuo on vähän erinäköinen ympäristö mitä oli eilettäin tähän aikaan. Tai eilen aamullahan tänne tultiin ja oli se vähän aika paljonkin erinäköinen miltä se nyt näyttää. Mutta nythän on aivan hyvä tilanne. Alkaa siivoa loput tavarat pois ja tuohon otetaan vielä semmonen kertalätkäys tuohon murskeelle tuohon ja sitten se alkaa olleen valmis. Joo, nyt se on tämä työmaa minun osalta valmis. Minä laitan tuohon koneen parkkiin tuohon ja lähden viikonlopun vietto. Vähän jäi noita tavaroita tänne vielä, mutta pitää ne hakea sitten vielä pois. Elikkä tuossa missä on nyt mursketta, niin siitä on uusittu viemäriputkia tuonne Sakokaivolle asti. Ja pari uutta viemärikaivoa tuohon laitettu. Mutta minä olin tässä itse vaan nämä 2 päivää ja työkaveri aloitti tämän työmaan ja teki isommalta osin. Mutta kiitoksiakin kahtoit tämän videon, niin laita kommenttia mitä tykkäsit tästä videosta ja muista tilata kanavaa, jos et oo tilannut vielä tätä minun kanavaa ja palataan ensi kerralla asiaan.